Mä oon Malla Malmivaara ja mä oon luontolähettiläs. Mä oon näyttelijä ammatiltani ja teen myös paljon musiikkia. Ja se yhteys siihen luontoon on mulle tosi tärkeä. Siitä tulee ihan sellainen fyysinen olo. Se on niinku parasta mahdollista liikuntaa, että liikkuu luonnossa ja kiipee ja ylittää ja ryömii tai tiedätkö, niinku mitä vaan. Se on semmoinen inspiraation lähde, että sieltä kaikki kumpuaa. Ja jos näyttelemisessä, niin jos miettii roolin rakentamista, niin kyllä mä usein mietin esimerkiksi sitä, että mikä sen ihmisen suhde luontoon on. Ja että, tai onko sillä mitään. Mä tykkään olla itekseen sillä, että ehtii kuulla ajatuksia. Täällä ei ole semmosia turhia impulseja. Täällä on luonto ja tärkeä. Niin, ajattelin ottaa luontoon mukaan mun perheen, mun lapset. Se, että me tehdään niinku yhdessä luonnossa, niin se on niinku tapa, se ainoa tapa, milloin mä voin opettaa mun lapsille jotain tästä luonnosta. Ja mummot ja vaarit. Mummit täytyisi viedä luontaa ja mä luulen, että se avaa semmoisia keskusteluita, joita ei välttämättä siellä ihan niinku keskustan kahvilassa niin tulisi muuten esiin. Tää on niinku, että tulee luontoon, niin se on se juhlimista, luonnon juhlimista. Se on näin helppoa, että lähet himasta ja teet sitä. Niin nautitaan luonnosta.